On kyllä varmasti varjeltu liikaa. Se on aika kaunein soundtrack, mitä on koskaan tehty. Kaunein leffa. Muistan muuten, niin tuli mieleen siis Village. Silloin kun tässä oli jossain vaiheessa vuoden alussa vähän vaikeuksia pysyä kärryillä siitä, mitä tapahtuu elämässä, ja oli hirveästi kaikennäköistä dramatiikkaa enemmän kuin viimeisen 10 vuoden aikana yhteensä, niin toi leffa kyllä pelasti pahimman yli. Muistan, että me katsoin sen viikon aikana 10 kertaa. Ainakin. Siis parhaimpana päivänä 2-3 kertaa. Ja toi leffa just mikä niin kertoo sitä eskapismista. Ja mä olisin valmis muuttamaan kyseiseen kylään milloin vaan.